Moro taas. Nyt on taas aika Pallen elokuva esittelyillä ja tällä kertaa voin niin kuin vetää, että joo, nyt taas Palle suosittelee, koska meillä on tällä käsittelyssä taas toinen David A. Pryor klassikko nimeltään Born Killer. Ja tällä kertaa Ted esittää tämmöistä pahista oikein psykopaattia, joka karkaa tällaiselta vankityöleiriltä ja sattumalta sitten samaan aikaan Fritz Matthewsin esittämä yllätys Vietnam-veteraani, jolla on vähän posttraumaattista tietysti stressihäiriötä päästä ja traumoja sieltä Vietnamista, niin se on sitten kavereittensa kanssa menossa siihen läheiseen metsikköön niin harrastamaan tällaista mukavaa värikuulasotaa. Kukapa Vietnam-veteraani nyt ei kavereittensa kanssa vähän värikuulasotaa lähtisi vetelemään. Siis sehän on mitä mukavinta viikonloppuviihdettä. Sitten tosiaan tämä Tedin näyttelemä psykopaatti ja se kaveri, ne sitten karkaa vankilasta ja tietysti sitten Patch kohtaa ja eli polut kohtaavat ja siitä sitten alkaa sellainen mielenkiintoinen kissahiiran leikki. Siis tämä juoni on vittu, tämä on mahtava taas. Tämä on mahtava elokuva, mutta joo, mä taas hölötin ihan liikaa. Katsotaan traileri tähän väliin ja sitten hölötetään lisää, koska hölötettäväähän on aina hölöttää. No niin. Traileri. See something you like, boy? There ain't nothing I like. Here's our chance to hang a couple of convicts. Go get him, boy! Anderson, did I tell you I was having a wonderful day? Welcome. Boys even got a sense of humor. What kind of animals have we got out there? Come on. Come on. No vittu mitä hyvällä olikaan taas. Niin tätä mä todellakin suosittelen, varsinkin niin krapulassa mitä parhaita viihdettä. Ja niin tuosta juonesta vielä sen verran, että niin kuin, tässä on niin kuin esimerkiksi poliisit on vittu tyhmiä. Ei, niin kuin, ja sitten niin muutenkin, kaikki tässä on vähän niin kuin, ei toi niin kuin järki oikein juokse, mutta siis vitun viihdyttävä ja todella hyvä elokuva ja niin kuin oikein David A. Pryor klassikko, että niin kuin vahva kymppi tälle. Ja Ted Pryor tekee ehkä elämänsä roolin tämmöisen psykopaattina, että nyt tällä kertaa se ei todellakaan ole mikään hyvis. Ja niin kuin kyllä Ted niin kuin osaa näytellä. Että tässä viimeistään Ted niin kuin todistaa sen. Ja no Fritz Matthewsille nyt on tyypillinen rooli, mitä se nyt on aika monessa näissä sen elokuvissa, tai näissä elokuvissa tämmöinen traumatisoitunut Vietnam-veteraani, ja niinhän se nyt on sitten tässäkin, mutta hyvin vetää hänkin, että niin kuin näin on. Ja tuossa nyt ainakin vielä pari taitaa olla näitä David A. Pryor-filmejä mulla tuossa niin sanotusti plakkarissa, niin ne tässä nyt pidetään pientä taukoa, ja seuraavaksi varmaan mennäänkin sitten semmoiseen toiseen klassikkoon, mikä on teille voi olla jopa tuttukin, koska se ei ole mikään tällainen salattu helmi, niin kuin nämä nyt on ollut nämä pari tässä näin Raccoonista edelleenkään, niin se on paskaa elokuvaa, en suosittele. Mutta oli miten oli, 5/5, vanhaa tapaa, linkki leffaa, jos kiinnostaa, löytyy tuosta alhaalta, ja ensi viikkoon, ensi leffaan. Nähdään, moi!